Aloitetaan mieleharjoitus. Laita silmät kiinni ja kuuntele ympäristöstä ääniä. Hengitä oikein kovasti sisään ja huokaise rauhassa ulos. Tee se uudelleen. Keuhkot ihan täyteen nyt ja ulos. Kuuntele sun hengityksen ääntä. Tunne hengitys sieraimissa. Miten ilmavirta kulkee siellä? Huomaatko, kun rinta nousee ja laskee? Tunne, kun vatsa liikkuu. Sisään hengittäessä napa tulee ulospäin ja ulos hengittäessä se painuu kohti selkärankaa. Ota peukalosta kiinni toisella kädellä. Hengitä sisään ja laske 3. Kun hengität ulos, laske 6. Kun oot sen tehnyt, ota etusormi taas kädellä kiinni. Ja samalla tavalla jatkat. 3 plus 6. Jos haluat, sä voit vaihtaa myös vaikka 4 plus 8, 4 plus 6. Löydä itsellesi sopivat numerot. Ajattele vaan lukuja, ei mitään muuta. Ehkä huomaat sun sydämen sykkeen. Ja tämä hengitysrytmi alkaa vähitellen synkronoitua sydämen sykkeen kanssa. Siirrä huomio sun varpaisiin. Tunnetko sun varpaat? Jos et tunne, sä voit vaikka vähän liikauttaa niitä varpaita. Tunnetko sun jalkapohjat lattiaa vasten? Onko ne kylmät vai lämpimät? Kuivat vai hikiset? Tuntuuko siellä painetta? Miltä siellä tuntuu? Siirrä huomio sun pohkeisiin ja sääriin. Miltä siellä tuntuu? Huomaatko vaatekappaleen, lämmön, kylmyyden? Tuntuuko ne rasittuneilta vai rennoilta? Kun me tehdään tätä harjoitusta, jos ajatus lähtee aina jonnekin muualle karkuun, niin sitten vaan tuot sen takaisin siihen kyseiseen tuntemuskohtaan, mitä ollaan käymässä läpi. Silloin tämä mieli harjoittuu. Siirrä huomio sun takareisiin
Huomaatko penkin paineen? Huomaatko jotain muuta? Nimenomaan tunnetko jotain siellä takareisissä? Siirrä huomio sun takapuoleen. Penkin paine istuessa. Tunnetko sun takapuolen, jos sinä vaikka seisot? Miltä tuntuu sun vatsassa? Huomaatko liikkeen? Onko nälkä vai kylläinen? Huomaatko liikettä sillä vatsan sisällä? Tunnetko sun alaselän? Rentous, jäykkyys, vaatekappale, lämpö, mikä vaan. Huomaatko, jos lähdet ajatuksissa nousemaan selkärankaa myöten ylös, nikama nikamalta? Nikama 1, 2, 3. Ikään kuin tällä rytmillä nouset ylöspäin sitä sun selkärankaa. Ja tunnetko siellä selkärangassa mitään tai sen ympärillä olevia jännityksiä, vaatekappaletta, istuinta? Ja nouset lapaluitten kohdalle jo. Mieti ja tunne koko se lapaluitten alue, yläselkä. Siirrä huomio sinun sormenpäihin. Jos et tunne tällä hetkellä sormenpäitä, ihan vähän voit liikauttaa niitä. Mutta jos voit tuntea ne ilman liikauttamista, hyvä sekin. Miltä tuntuu sun kämmenet? Kuivat vai nihkeät? Kylmät, lämpimät? Tuntuuko ilmavirta? Entäs kyynärpäät? Huomaatko ne? Miltä kyynärpäissä tuntuu? Siirrä huomio sun olkavarsiin, eli ojentajat ja hauvis. Tunnetko niitä? Jos et tunne, voit vähän liikauttaa kättä. Ja kuten aikaisemmin oli puhe, jos ajatus lähtee harhaamaan, tuo se takaisin siihen kyseiseen keho-osaan. Siirrä huomio sinun kaulalle ja niskalle. Miltä siellä tuntuu? Onko pää selkeästi selkärangan varassa vai onko se lihasten varassa siinä? Onko se jännityksessä vai levossa? Onko se ikään kuin tapin nokassa oleva pallo, joka on tasapainossa? Vai ei? Halutessasi voit koittaa laittaa sen pään sellaiseen asentoon, että se olisi täysin pitämättä siinä. Onko kieli rento? Jos ei, niin rentouta kieli. Samoin leuat. Onko ne rennot? Miltä poskissa tuntuu? Huomaatko lämpöä? Lämpötilaa? Entä otsa? Huomaatko otsassa lämpöä? Entä korvien yläpuolella? Siinä kallossa, miltä siellä tuntuu?
Ja siitä siirrät huomion ihan sinne päälakeen ylös asti. Saatat huomata semmoisen lämmön tunteen liikkuvan sinne, ihan sinne pääosaan. Ota keuhkot täyteen ilmaa ja puhalla rauhassa ulos. Vähitellen rupee kääntelemään päätä puolelta toiselle. Voit vaikka pikkasen venyttää sitä niskaa. Voit vaikka käsiä painaa alaspäin, jolloin se venyttää vähän hartioita. Ja nostaa käsiä ylös, ikään kuin semmoinen haukotteluasento, ja vaikka haukotellakin siinä. Venyttää ja aukasta silmät ja vaikkapa napakasti lyödä itteen reissiin. Että hommiin.